Yleisradio TV2, Tampereen stadion ratina alkamassa Euroopan kappoittajien kapin ensimmäisen kierroksen toinen osaottelu. Joukkueet ovat kohdanneet kerran vastakkain, kun nyt ovat isäntäjoukkueena FC Ilves Tampereelta. Vierasjoukkueena Pohjois-Irlannin Glenavon, jonka kotikaupunki on Lurgan, noin 50 kilometrin päässä Belfastista. Ja joukkueet ovat kohdanneet Pohjois-Irlannissa tuolloin kotijoukkueena pelannut Glenavon voitti tuon kamppailun lukemin 3-2 ja näistä asetelmista lähdetään tähän toiseen osaotteluun. Samassa myöskin nähtävissänne tämän vierasjoukkueen kokoonpano. Maalissa aloittaa Robert Beck ja sitten tuo miehitys, kapteeni Bo Byrne on siinä varmistajana. Scapatici, McKeon, McLaugh, Crow, Conville, McCann ja Glenn Ferguson, McCoy, McBride. Siinä tuo kärki kolmikko ja kärki miehitykseen myöskin maalin teko ryhmittyy aika vahvasti tuolla ensimmäisessä osaottelussa. Samalla kun Miika Juntunen antaa komentoja omille, Mika Malinen aloittaa maalissa. Ensimmäisessä osaottelussahan Teuvo Moilanen, nuori lahjakas maalivahti, loukkaantui melko vaikeasti. Seuraa toki tätä kamppailua ja pääsee toivottavasti jatkossa jälleen mukaan kuvioihin. Ja puolustusta Miika Juntunen, Pekka Mattila, Ari Munnukka ja Janne Mäkelä keskikentälle. Seppo Nikkilä, Petri Ojala, Mark Jadulevic, Jari Aaltonen ja kärkeen Ari Jelm sekä Marek Zakon. Päätuomarina tanskalainen Henning Lund Sørensen ja rajamiehinä Ove Hust ja Carl Laursen. Kansainväliseen tyyliin tuo Ove Hust on mies, joka näyttää vaihdot sitten myöskin tuosta varsin tyhjän pääkatsomon edestä. Jukka Vakkila näin kansainväliseen otteluun lähdettäessä nämä suomalaiset katsomo ja yleisömäärät tietysti hieman murehduttavat. No kyllähän se ilmiö on muuallakin havaittavissa, että tällä hetkellä otetaan esimerkiksi Ruotsi tai Saksa Suomen lisäksi, niin tietyllä tavalla yleisömäärät on ollut laskussa, mutta silti mä näen, että jalkapallo on kyllä kehittynyt ja nousussa ja tässäkin on todella mahtava ottelu, jossa suomalaisella joukkueella on hyvät mahdollisuudet päästä jatkoon, että kyllä kannattaisi olla enemmänkin väkeä, mutta näkeepähän ruudun välityksellä. Ja tässä ensimmäinen erikoistilanne, Pekka Mattila antaa vasemman jalan vapaapotkun kierteisenä maalin edustalle, puskuun Ilves pääsee, jatkopallo on myöskin Ilveksen heiniä vielä, mutta sitten on maalivahti Robert Beck vastassa ja näin on myöskin numerolla 3 tänään pelaava Seppo Nikkilä saanut ensikosketuksen pelivälineeseen. Hän oli viime futisliigakierrokselta sivussa jalkavammojen vuoksi, mutta tänään nopea keskikentän laitamies on sitten jälleen Ilvesväriä edustamassa. Beck joutui antautumaan kotikentällään kahdesti. Tänään sitten tamperelaisyleisö odottaa mielenkiinnolla täällä lehtereillä sitä, kuinka Ilves pystyy tänään, kun Marek Zakon pääsee palloristoon, karkaa tuonne pohjois-irlantilaispuolustuksen keskeen, löytää Ari Jelmin. Jelm etsii laukaisupaikkaa, laukaus lähteekin, mutta nousee yli maalin ja näin pääsee vierasjoukkue jatkamaan maalipotkulla. Erittäin hyvä alku Ilvekseltä, siinä oli komea karvaus Zakonilta ja Jelminarilta ja tuosta jatkotilanteesta myöskin hyvä laukaus. Tässä ottelussa tietenkin on merkittävä se, että Ilves on tehnyt 2 vierasmaalia ja 1-0 riittäisi tai 2-1, mutta toisaalta Glenavonin ei pitäisi päästä tekemään maalia, koska silloin tehtävä vaikeutuu ja silloin täytyy myös puolustaa. Eli jatkoon pääsyn kannaltahan on tilanne se, että Ilves on yhden maalin voitolla jo kiinni jatkopaikassa, jos Glenavon pidetään vähemmässä kuin 2 osumassa. Jos tilanne päättyy 3-2 Ilveksen voittoon täällä, on seurauksena tämän ottelun loppuhetkille jatkoaika. Ja mikäli täällä jatkoajalle mennään, sen luonnollisestikin seuraamme. Mutta jos tästä ottelusta on tulos selvillä jo 90 pelautun minuutin jälkeen, tämän ottelun jälkeen on teillä hyvät katsojat mahdollisuus seurata vielä koosteottelusta FC 69 ja Liverpool. Paitsi liputuksella tervehditään tätä pohjois-irlantilaistähtipelaajan ylösnousua kuvassa Stevie McBride, ennakkoon kirkkain Glenavon tähti, joka on myöskin englantilaisten suurseurojen kiikarissa siinä mielessä, että häntä on kiinnostuksella seurattu myöskin agenttien taholta. Ilves-puolustuksessa Janne Mäkelä selvittää tilannetta palauttaen pallon Mika Maliselle. Janne Mäkelä on ehdottomasti myöskin yksi tämän kauden futisliiga tulokkaita, vaikka hänelle jo viime kaudellakin jonkun verran tätä pääsarjatasokokemusta syntyi. Keskialueella Ilveksen karvauspelin seurauksena pallo yli sivurajasta ja Glenavonin
Siinä tulee vapaapotku puolirajan tuntumasta ja Lenavon puolustus käynnistää pitkällä tuon vasempaan laitaan, mutta tuomarin pilli on soinut ja näin peli viedään poikki jo alkuminuuteilla tässä vaiheessa ja Ilves pääsee jatkamaan niin ikään erikoistilanteesta. Tuo vapaapotku annetaan oikealta laitaa pitkin ja tuo selkeä pelirakentelu tässä hieman jää uupumaan. Ensimmäinen osaottelu pelattiin ehkä paremmissa olosuhteissa, mutta pohjois-irlantilaiset ovat tottuneita myöskin koleaan ja märkään sään, joten siitä ei suomalaisille tiettävästi mitään etua tässä kamppailussa ole luvassa. Miika Juntunen avaa Janne Mäkelän kautta peliä. Näin on saatu peli hyvin käyntiin täällä Ratinan stadionilla. Lukemissa 0-0 jatketaan toisessa osaottelussa. Ensi osaottelun päätyttyä siis Glenavonin kotivoittoon 3-2 lukemiin. Ja näin seurauksena on vapaapotku Ilvekselle keskiympyrän tietämistä. Pekka Mattila antaa tuon roikon tuonne 16 rajalle. Näin kuitenkin Glenavon puolustustilannetta lähtee purkamaan, eikä Ilves tuosta pysty jatkotilannetta maalille luomaan. Melkoinen heittäytyminen, joka ei tanskalaistuomaria vakuuta. Ja näin Ilves pystyy jatkamaan peliä palloa alussaan pitäen. Hyvä ylösrynnistys. Mies kaatuu. Ja näin vie tanskalaistuomari pallon pilkulle. Glenavon pystyi kotikentällään tekemään yhden osuman pilkulta. Näin tuo tilanne uudelleen. Jari Aaltonen pyrkii maalin edustalle. Siinä Seppo Nikkilän ensimmäinen tulo tuonne rangaistusalueen sisällä ja heti se tuotti vaikeuksia. Näitä on tässä ottelun aikana jo odotettu ja nyt siinä on tuo Pekka Mattilan paikka. Ja näin Mattila erikoistilanteen suorittajana. Vasuri tuottaa tuloksen. Ilves siirtyy ottelussa 1-0 johtoon, kun ottelu on pelattuna 40 minuuttia. Pekka Mattila tuulettaa Ilveksen avausosumaa. Tämä on maali, joka siirtää paineet vierasjoukkueelle. Varsin rauhallisesti Mattila keskittyy siinä. Hieman tukijalka jopa luiskahtaa märällä kentällä, mutta niin puhtaalla vasurin vedolla tuonne oikean alakulmaan, että ei siinä maalivahdella ollut mitään mahdollisuuksia. Ja vielä kertaalleen toista kuvakulmasta tuonne oikeaan alakulmaan. Vasemman jalan aukaustilanne lukemissa 1-0. Avausjakson viimeisille minuuteille. Peli on kierrättänyt ja ollaan Ilveksen johtolukemissa 1-0. Ollaan lukemissa, jotka ovat viemässä Ilvestä Euroopan Cup-voittajien Cupin toiselle kierrokselle. Ja tämän tietää myöskin vierasjoukkue Glenavon, joka odottaa varmasti nyt jo taukoa päästäkseen luomaan pelitaktiikkaansa uusiin uomiin ja pystyäkseen käynnistämään entistä hyökkäysvoittoisemman pelin ottelun toiselle jaksolle. Tilanne on se, että Ilves on hakeutunut määrätietoisesti edelleen avausosuman jälkeen hyökkäyksiin ja näin Glenavon on ollut viime minuutteina varsin ahtaalla. Jari Aaltonen Ilveksestä sisäheitossa ja pallon käy hakemassa Ari Hjelm, joukkueen kapteeni, joka on myöskin viimeisimmissä valinnoissa tullut jälleen Jukka Vakkilan kokoonpanoihin mukaan. Kyllä Ari varmasti kuuluu Suomen aamajoukkueeseen ollessaan kunnossa ja hän on tällä hetkellä erinomaisessa kunnossa. Hän on henkisesti vahva, fyysisesti vahva, todella kova kamppailija. Luotan hänen erittäin paljon ensi keskiviikkona pelattavassa Kreikka-ottelussa Olympiastadionilla. Kun Jari Aaltonen vie täällä Tampereen stadionilla todella huonoissa sääolosuhteissa palloa edelleen ja näin Ilves pystyy hallitsemaan tuota keskikenttää. Zadulevic avaa vasemmalle laidalle ja sieltä maalintekoa voimakkaasti edesauttanut Seppo Nikkilä pyrkii pallon kanssa eteenpäin. Tällä kertaa kuitenkin pallo painuu päätyrajasta ylitse ja Robert Beck Lenavon maalissa pääsee jatkamaan maalipotkulla. Ja siinä on sitten jo myöskin päätuomarin vihellys, joka päättää avausjakson. Tauolle lähdetään Ilves johdossa 1-0. Näin olette suorassa lähetyksessä ottelun toisella jaksolla seuraamassa Euroopan Cup-voittajien Cupin ensimmäisen kierroksen toista osaottelua. Vastakkain FC Ilves ja Glenavon Pohjois-Irlannista. Glenavonin sisäheitto jatkaa kamppailua Ilveksen johtaessa 1-0. Näin tulee tuo tilanne maalin edustalle. Ilves puolustus on kuitenkin ilmatilassa edelleen tässä ottelussa erittäin vahva. Ja Glenavon keskikenttämies syyllistyy siellä jo kyseenalaisiin konsteihin. Näin Ilves pääsee jatkamaan vapaa potkulla.
Tämänhetkinen Ilves-johto 1-0 on tilanne, joka veisi Ilveksen toiselle kierrokselle. Vielä on ennenaikaista lähteä voitonjuhlia pitämään, mutta Ilves on näissä varsin vaikeissa keliolosuhteissa pystynyt ottamaan henkisen yliotteen ja toisen jakson alkaessa ottelutempo on piristynyt huomattavasti. Ilves tulee jälleen terävällä hyökkäyksellä. Seppo Nikkilä kaadetaan tuonne kulmaliipun tuntumaan. Ja näin on sitten myöskin Nikkilän ihmetyksissä aihetta. Päätuomari tanskalainen Henning Lund Sørensen näyttää tuon tilanteen. Ja tässä vielä puolustajan kovat otteet, jonka ansiosta Seppo Nikkilä suistuu kentän pintään. Michael McKeon oli siinä pohjois-irlantilaispelaaja. Sivurajan heitto tulee tuosta tilanteesta ja tuota heittoa antamaan Ari Jelm, pitkien heittojen Ilves-pelaaja. Antaa sen tällä kertaa nopeana Zadulevic, Jelm uudelleen. Ja Jelm etsii keskityspaikkaa, pallo painuu kuitenkin McCannin kautta Dean McCrowhille, joka käynnistää Glenavonin peliä. Sinipaitainen vierasjoukkue yrittää nopealla puolenvaihdolla. Liukas kenttä ei tällä kertaa palloa karkuun saata. Ja näin on nousussa Ferguson Barlin keskitys, jonka Ilves-puolustus kuitenkin pystyy ilmatilasta hoitamaan. Janne Mäkelä, nopea, nuori, lahjakas puolustaja, hoitaa tilanteen kulmapotkuksi. Se on ottelussa Glenavonille kolmas. Glenavon kulmuria asettuu antamaan Steve McBride joukkueensa ehkä ennakkoon ottaen kirkkain tähti hyökkäyspäässä. Ja näin katsotaan sitten tuon oikean jalan keskitys. Tulee matalana, Ilves pystyy sen välittömästi siivoamaan maalin edustalta. Ja näin omat puolustuslinjat saadaan kuntoon. Välittömästi myöskin paitsiota hakien puolustuslinjoja nostetaan. Siinä kuitenkin avautuu hyökkäystilanne, mutta Ilves-puolustus pääsee tuon purkamaan. Petri Ojala, Zadulevic ja sitten haetaan jo ylöspelaajaa kärjestä. Perään viilettää ensimmäisenä Ari Jelm. Jelm hakee tuon paikan mainiosti. Näin lähtee keskitys, mutta alimpana lukkona Glenavon puolustus toimittaa palloa välimille vesille. Sitten Alan McCann ja näin Stephen Conville, mies joka viimeisteli tuon kolmannen ja samalla voitto-osuman Glenavonille Lurganissa ensimmäisessä osaottelussa. Toinen jakso on ollut pirteämpää peliä kuin tuo avausjakso. Hyökkäykseen on panostettu ja Ilves ei kuitenkaan ole myöskään osoittanut minkälaisia liiallisen vetäytymisen merkkejä. Kyllä ottelu saa jäävän uutta väriä ja tempoa tässä toiselle jaksolle lähdettäessä. Ja tietenkin tilannehan on se, että Glenavonin on riskerättävä ja lisättävä tempoa ylöspäin. Se antaa Ilvekselle jatkuvasti kontra- ja vastahyökkäysmahdollisuuksia. Niitä on tässä jo nähty. Seppo Nikkilä on mielestäni päässyt tuolta vasemmalta jo jollakin tavalla peliin mukaan. Ja hän on siellä tietynlaisena uhkana. Ja nyt peli aaltoilee melko mukavasti puolelta toiselle. Ilveksen on muistettava varmistus. Tässä on yksi tilanne niistä, milloin vartioivat otetaan kiinni ja samalla Miikka Juntusen varmistus on aika oleellinen osa. Ja Ilves pääsee pyrkimään myöskin omaan vastahyökkäykseensä. Tuossa kuitenkin Jari Aaltoselta pallo suistetaan sivurajasta ylitse. Ja Aaltonen itse näyttäisi siinä, ei kyllä sinne toinen mies sivurajaheitto antamaan tulee. Hän on Mark Zadulevic, joka ensimmäisessä osaottelussa onnistui myöskin maalinteossa. Tasoitti tuolloin kamppailun lukemiin 2-2, kunnes sitten Conville viimeisteli tuolloin lukemat 3-2. Tässä ottelussa tuo ottelun toistaiseksi ainokainen osuma on syntynyt Pekka Mattilan tekemänä rangaistuspotkusta 39 minuutin kohdalla ja tuolla osumalla Ilves johtaa 1-0. Tuo pitkä avaus tuottaa Ilves-puolustukselle aikaa siinä ryhmittyä ja nopealla avauksella puolestaan Ilves pyörii vastaiskuun. Kuitenkin Robert Beck ennättää pallon ensimmäisenä ja hän toimittaa sen kauemmas. Marek Zakon huokailee vieläkin tuon maalintekopaikan perään. Zakonin maalinteon perään on huokailut myöskin Ian Crawford tämän kauden alkupuoliskolla. Etenkin onhan Zakon viime kauden maalikuningas kotoisesta futisliigasta. Ja tällä kaudella hän on hieman pitänyt kyllä kynttilänsä vakan alla. Glenavon puolustus pääsee syötön katkoon ja pääsee myöskin käynnistämään oman vastahyökkäyksen. Ja laajalla rintamalla sinipaitoja vyöryy kohti Ilves maalia. Puolustus ei anna kuitenkaan juurikaan tuohon tilaa. Näin ajetaan Michael Crowhin kiinni. Crow saa haastajakseen siinä Miika Juntusen. Crow pyrkii 16 sisään, mutta Juntunen blokkaa vartalollaan mainiosti. Ja jatkotilanteissa peli vihelletään poikki. Ja tuon pohjois-irlantilaisten ihmetykseksi tuo tilanne vihelletään Ilves maalipotkuksi. Ja tässä Ilveksen vaihtopenkkiä
tummahiuksisena Ian Crawford joukkueen päävalmentaja siinä keskellä, ja näin on sitten Mika Malisen seuraava pelitoimenpide toimittaa palloa jälleen uudelleen pelattavaksi. Tuo pallon tavoittelu on kuitenkin tanskalaistuomarin mukaan virheellistä, ja näin Alan McCannin otteista Ilvekselle vapaa-potku. Toista jaksoa takana vartin verran, kun Ilves-johto 1-0 on ja pysyy. Ilveksen keskialueen vapaa-potku antaa Pekka Mattila. Pallo tulee mainiosti tuonne 16 rajalle, mistä puskuton on kuitenkin Robert Beckille helppo torjuttavaksi. Ja Glenavonin pelinavaus. Pallo painuu Ilves-puolustukseen Miika Juntunen. Ja kyllä nyt nopeaa on tuo hyökkäyssuunnan vaihto. Ehkä hiemankin liiankin hätäistä toisinaan, sillä märällä kentällä kehnoissa liukkaissa olosuhteissa tuo pallon tavoittelu on toisinaan hieman puolinaista. Glenavon kapteeni Paul Byrne käynnistämässä Glenavonin peliä. Ja edelleen ensi jakson tapaan kolmen miehen katraalla pyritään hieman edempänä olevaa muuta pohjois-irlantilaisjoukkoa tavoittamaan. Ja sitten tulee melkoisen paha kömmähdys Ilves-pelaajalle. Hän toimittaa huolimattomasti palloa kohti omaa maalivahtia. Seurauksena Glenavonille toisen jakson kolmas ja koko ottelun neljäs kulmapotku. Ja sitä asettuu antamaan kulmalipulle numerolla 6 Crow. Crown keskitys tulee vaarallisesti maalin editse, mutta Jari Aaltonen pääsee toimittamaan sen sitten pois. Ja sitä avautuu välittömästi Ilvekselle hyvä vastaiskumahdollisuus. Aaltonen on tilanteessa yksinäinen harhailija, joka on tuolla Glenavon puolustuksen keskellä, mutta loistavasti aikautettuna hän löytää ylös rynnivän joukkuetoverin Ari Jelmä, saa keskitystilanteen, syöttää takalinjoille, mutta tuo syöttö ei aivan oikeaan osoitteeseensa löydä. Tilanne kuitenkin jatkuu. Jari Aaltonen vasemmalla laidalla. Vastassaan Conville, Aaltosen keskitys. Ylimmässä nousee ensin siis Kapatitsi, sitten Nikkilä ja sitten yrittää vielä tuossa Ari Jelmä. Ari Jelmä hakee ratkaisuosumaa. Hän on yksi Suomen maajoukkueen kirveissä 60 maalin rajan rikkonut pelaaja. Ja Jukka Vakkila, mitä ilmeisimmin häneen luotetaan myöskin tulevassa Kreikka-kamppailussa. Ehdottomasti ensi viikon keskiviikkona Kreikka-ottelussa Ari on merkittävä vastuunkantaja. Ja mielestäni hän on tänäänkin ollut tässä kentällä ehkä näkyvin pelaaja. Hän voittaa poikkeuksetta jokaisen pääpallotilanteen ja nuo pääohjaukset ovat erittäin älykkäitä. Hän häiritsee karvaa hyvin ja johtaa tietyllä tavalla koko Ilveksen peliä. Ja näin on jälleen samainen mies lähdössä karkuteille, mutta linjatuomari liputtaa tilanteen paitsioksi Carl Laursen. Ei tuon tilanteen anna jatkua ja näin pääsee Glenavon jatkamaan samalla kun Seppo Nikkilä siirtyy kentältä pois. Mika Aaltonen tulee hänen sijaansa. Mika Aaltonen esiintyi myöskin ensimmäisessä osaottelussa Lorganissa ja Nikkilä puolestaan kuntoutui parahiksi tähän kamppailuun, mutta nyt sitten koleassa säässä saattaa olla, että tuo jalkavamma estää pelaamisen. Joka tapauksessa Seppo Nikkilälle hatunnosto tilanteesta, jonka seurauksena Glenavon puolustukselle ei jäänyt muuta mahdollisuutta kuin rikkoa 16 sisällä ja tuon rangaistuspotkun toimitti Pekka Mattila verkon perille. Hyvin haastaa Ilves-puolustus siinä ylösnousevan Glenavon hyökkääjän. Mika Aaltonen saa ensi tuntumansa palloon ja sisäheitolla Glenavon jatkaa. Mika Aaltonen on veljensä Jarin tapaan Ilveksen ratkaisevia hahmoja, kun tuo Glenavon keskitys jää vääjäämättä sitten Mika Malisen käsiin ja Malinen komentaa omia joukkoja ylös päästäkseen avaamaan pitkällä avauspotkulla seuraavan tilanteen. Mika Aaltonen sopii hyvin tähän tilanteeseen, koska Ilveksen vastahyökkäysmahdollisuudet lisääntyvät ja hän on erittäin suoraviivainen, nopea etenijä, jota on tällä näissä olosuhteissa vaikea pysäyttää. Ja Mika Aaltonen, hänet muistetaan myöskin viime kaudella niistä tiedoista, että häntä käytiin vartavasten hänen pelillisiä edesottamuksiaan katsomassa myöskin Brittein saarilta. Hän on ollut kiinnostuksen kohteena myöskin täyspäiväisten jalkapalloilijoiden joukossa. Myöskin vierasjoukkue Glenavon kuuluu
niin sanottuihin part-timereihin, eli osa-aikoisiin jalkapalloilijoihin, hänen täysammattilaisia ei tiettävästi sinipaitaistakaan yhdistelmästä löydy. Joskin Steven McBride, numerolla 10 pelaava kärkimies, on ollut etenkin Queen's Park Rangersin kykyjen etsijöiden listalla ja myöskin muualla Englannin suurseuroissa on miehestä oltu kiinnostuneita. Janne Mäkelä, jos edellistä jatketaan, mies, joka on myöskin käynyt näyttämässä kykyjään, on tällä kaudella esiintynyt edukseen Ilveksen puolustuksessa. Hän heittää tuon sisäänheiton, sitten tilanne jatkuu keskialueella, kunnes siitä Pekka Mattila tavoittaa kärkimiehiä, kuitenkin sillä seurauksella, että Paul Byrne eleettömän varmasti palauttaa pallon Robert Kingille, sitten Robert Beckille, Beckin avaus, ja näin sitten McBride liputettuna paitsioon, Ilves jatkaa vapaa potkulla. McBride on esiintynyt joukkueensa paidassa ja pääsarjatasolla Pohjois-Irlannissa 300 kertaa ja niistä on kertynyt toista sataa osumaa, joten se kertokoon miehen tehosta ja varmasti myöskin siitä, että Janne Mäkelä ei sattumoisin ole tämän miehen rinnalla, kun peli jatkuu. Ari Jelm jälleen pelirakennus vastuussa Ilvekseltä antaa sitten mainion keskityksen ja tilanne jatkuu. Jari Aaltoselle laukaisupaikka. Pallo nousee puolustajista korkeuksiin ja Robert Beck saa napattua pallon torjuntaansa. Ja näin pitkällä avauksella, pitkällä heitolla pyrkii Glenavon hyökkäykseen. Ja seuraava syöttö sitten painuu sivurajasta ylitse. Näin Ilveksen sisäheitto. Ilvekseltä loistava hyökkäys tuo Ari Jelmin pystyyn. Näppärästi annettu syöttö Mark Tjadulevitsin jalkaa ja siitä Jari Aaltosen laukaisuyritys oli todella kaunis kuvio. Harmi, että Jari ei aivan ehtinyt ajoissa tuota laukausta vielä loppuun asti. Skapatici, Paul Byrne, eli samat rakentajapilarit Glenavon puolustuksessa luovat tilanteita ja keskikentän ylitystä, kun Ilves-puolustus otetaan tiivistäen. Pyrkii säilyttämään vähintäänkin tämän suuruisen johdon. Mika Malinen saa tuon pitkäksi painuvan syötön itselleen ja on valmiina avaamaan peliä Ilvekselle edelleen. Ilveksen tie tähän Euroopan cupvoittajien cupiin kävi viime kauden kansalliskapissa varsin selkein ottelukäänteen, kun tuossa vielä Mika Malisen torjunta ja Ilveksen nostaessa sitten jo hyökkäystä toisaalle. Kuudennelle kierrokselle Ilves tuli muiden futisliigajoukkueiden mukaan ja tapaan tuohon kappiin mukaan. Aluksi kaatui Helsingin IFK lukemin 0-4. Seitsemännellä kierroksella Myllykosken pallo sai tunnustaa Ilveksen paremmakseen lukemin 1-5. Kahdeksas kierros ja Ilves sai vastaansa jo luokkaa kovemman vastustajan. Tuolloin Rops kaatui Tampereella 1-0 lukemin. Semifinaalivastustaja Kummu Kuusankoskelta 1-0 ja sitten finaalissa HJK kaatui lukemin 1-2. Ilves tilanne. Pekka Mattila antaa keskityksen, joka kääntyy matkalta ja painuu verkkoon. Yllättäen Ilves 2-0 johtoon. Pekka Mattila on mies, joka on ehkä iloisin Ratinan stadionilla tällä hetkellä. Hänen keskityksensä painuu matkalta ja siinä onko sitten jo Petri Ojalan tarkoituksena kampata, kun ei Julia muuten kiinni saa. Ja näin edelleen tuo Glenavonin painajainen eteen asettuvasta Glenavon pelaajasta, kenttäpelaajasta. Pallo vaihtaa suuntaa. Conville on mies ja sitten ainoastaan Robert Beck voi katsella seurata, kun pallo painuu verkkoon. Ilves johtaa ottelua lukemin 2-0. Ja ankeissa sääolosuhteissa harvalukuisena ottelua seuraava tamperelaisyleisö voi juhlia edelleenkin varmistuvaa jatkopaikkaa Ilvekselle tässä cupvoittajien cupissa. Kelpaa varmasti Euroopan maalikimaroihin. Tuo oli Mattilalta juuri sitä, mitä on kaikkien tiedossa, että hän osaa, mutta liian harvoin noita nähdään. Se oli todella rohkea, komea. Saattoi olla, että hän juuri tuon tähtäsi. Siellä oli Jelmi ja Chacon ja Ojala taustalla odottamassa pääpalloa, mutta tuo etukulma on tuossa tilanteessa usein auki ja täysin onnistunut laukaus. Ehkä siinä hipasi hieman myös puolustaja. Näin on. Tarkkaan on vaikea sanoa, onko tuo laukaus todellakin painuiko se suoraan. Joka tapauksessa Ilves tähdistä Ari Jelm on tällä hetkellä kentän pinnassa ja Skapatici lyö lisää löylyä soittamalla suutaan. Tanskalaistuomari kuitenkin havaitsee tuon rikkeen ja siinä rikkojana kentälle mukaan tullut numerolla 16 pelaaja Andrew Russell, joka on tullut vaihdosta sisään. Hänen
tieltään Michael Crow joutui siirtymään syrjään ja nyt on sitten Ariel tuskissaan kentän pinnassa ja Ilveksen huoltojoukot joutuvat tosi toimiin ottelun edistyttyä jo yli puolen välin myöskin tämän toisen jakson osalta ja siinä rikkonut pelaaja Andy Russell, joka tuoreena miehenä entää myöskin tuossa tilanteessa rikkomaan Ilves-tähtäjä Ari Hjelmiä. Ilves selvitti tiensä siis suorilla selvillä voitoilla tähän tilanteeseen, kun puolestaan Glenavon on tullut hieman muita teitä. Se oli maansa sarjassa toisena ja kun lopuksi Pohjois-Irlannissa löydettiin tuplamestari, joka vei niin liigamestaruuden kuin Cupkannunin kotiinsa, löytyi sitten Cup-voittajien Cupiin toinen joukkue. Se oli Glenavon ja näin Ilves on saanut tämän sinipaitaisen yhdistelmän vastaansa tähän ensimmäiselle kierrokseen. Paul Byrne käynnistää peliä. Ja Ilveksen puolustus on nyt kyllä melko voimallisesti kärkimiehien kiinnipidossa. Siellä on viljalti nyt sinipaitoja roikkumassa aivan Ilveksen alimpien puolustajien riesana. Ilves-puolustus kuitenkin tuossa pääsee katkoon. Zadu Levits ja hyvin aitalinkkiä käyttäen tilannetta edetään eteenpäin. Jari Aaltonen, Alan McCann on siinä kannoilla ja sitten hyvä puolenvaihto. Mika Aaltonen, laukaus lähtee, mutta Robert Beck onnistuu torjunnassa. Mika Aaltonen toisella jaksolla pelin mukaan ja näinhän myöskin jo hätyyttelemässä tuossa pohjois-irlantilaismaalivahtia. Mukava vasemman jalan laukaus, joka kuitenkin tällä kertaa jää Beckin torjuntaan. Siinä Chacon omalasti päästi pallon tuonne Mikalle ja siitä syntyy tuo hyvä tilanne. Kapin luonteeseenhan kuuluu se, että sinipaidolle ei riitä maali. Heidän olisi tehtävä kaksi maalia ja päästäkseen jatkoon. Ja tietenkin Ilveksen on nyt hoidettava puolustuspeli hyvin. Hyökkäjien on jaksettava häiritä, koska nuo Glenavonin puolustus nousee yhä enemmän ja enemmän. Mitä lähempää he pääsevät noita pistopalloja nostoja tuonne rankkarialueelle laittamaan, sen vaarallisempia ne tietenkin näissä olosuhteissa ovat. Skapatici ja sitten vaarallinen juoksupallo tuohon syöttöpistotuonne keskelle ja siitä syntyy myöskin Glenavon kavennus. Stevie McBride saa tuon syötön ja laukoo oikealla kierteisen jalan, oikealla jalalla kierteisen vedon vastaan tulevan Mika Malisen selän taakse ja tuossa tuo tilanne kehkeytyy. McBriden laukaus sisäsyrjällä yllättää Mika Malisen ja tilanteeksi 2-1, mutta Ilves edelleen jatkopaikassa kiinni. Siinäpä juuri tuo karvaus hieman petti ja kukaan ei oikeastaan ehtynyt pallon eteen. Jouduttiin vetäytymään liian alas ja siitä seurauksena tuo takaisku. Ja näin sitten vaihtoja Ilves-leirissä edelleen. Juri Tsevliakov on kentällä mukana. Ilveksen tälle kaudelle hankkima ulkomaalaisvahvistus, joka ei kuitenkaan kotoisessa futisliigassakaan ole aivan täyttä peliaikaa osakseen saanut. Toivottavasti nyt sitten tuo kunto on kohdallaan ja tässä kansainvälisessä edustustehtävässä tuo puolustustehtävä onnistutaan hoitamaan. Näin on Chacon käynnistämässä Ilves-hyökkäystä ja tuosta ei tanskalaistuomari virhettä vihellä vapaapotkun seurauksella Ilvekselle. Näin Ilves kuitenkin katkaisee tuon Glenavon hyökkäyksen. Chacon sitten avittaa siinä Jari Aaltonen ja pallo painuu jatkossa sivurajasta ylitse. Glenn Ferguson siinä Ilves-pelaajan ahdistajana. Ja Ferguson, joka pohjois-irlantilais jalkapalloväen mukaan oli merkitty mies tälle kierrokselle lähdettäessä, on saanut pelata kyllä aivan rauhallisen rinnakkaisolon merkeissä. Eli ei häntä ole tuon ensimmäisen osaottelun edesottamuksen vuoksi kyllä mitenkään jahdattu. Ilves-puolustus hoitaa tuon tilanteen. Tilanne liputetaan paitsioksi ja Petri Ojala jättää sitten pallon vapaapotkua varten. Tuolla Tseljakovin vaihdolla Ilveksen valmentaja Crawford halusi varmasti tuoda voimaa keskiolon nimenomaan tuohon peittämistyöhön, jotta joukkue ei valu liian syvälle tuonne Mika Malisen eteen. Ja nuo Ilveksen vaihdot kyllä kuvastavat tänään myöskin osaltaan tuota sairaslistaa. Nimenomaan kaksi hieman puolikuntoisesti ja
Zadru Levis vielä puudutettuna pelaava pelaaja. Niin Nikkilä kuin Zadru Levis ovat saaneet väistyä tuoreiden pelaajien tieltä toisen jakson aikana. Molemmat miehet ovat olleet, on juuri ja juuri sekä Nikkilä että Zadru Levis saatettu pelikuntoon tälle, tähän tärkeään kamppailuun Glenavonia vastaan. Paul Byrne, pohjois-irlantilaiskapteeni, on tuossa vapaapotku antamassa. Ja melkoinen miesruuhka asettuu tuonne maalin edustalle Byrnin erikoistilanne potkua odottelemaan. Kuitenkin sillä seurauksella, että Petri Ojala nousee jälleen ilmatilassa vahvimpiin asemiin ja käynnistää puskullaan Ilves-hyökkäyksen Marek Zakon kilpajuoksussa. Ja hän selvittää tiensä ensimmäistä vastustajasta. Sitten lähtee laukaus ja maalivahti vain vaivoin pystyy ohjaamaan torjunnallaan pallon päätyräjästä ylitse. Ja kiintoisa yksityiskohta, kun tuossa tuo tilanne vielä uudelleen. Zakon laukoo ja juuri saa siinä kämmentää väliin Robert Beck. Kiintoisa yksityiskohta lienee tuossa se, että Ilvekselle tuo on ensimmäinen kulmapotku vasemmalta puolelta. Kaikki muut on annettu oikealta, ja oikealta niitä on säännönmukaisesti antanut Ari Kelm. Nyt kulmapotkua antamaan Jari Aaltonen. Jari Aaltonen onnistui ensimmäisessä osaottelussa itsekin maalinteossa. Nyt katsotaan sitten, kun tuo erikoistilanne hoituu. Näin tulee kierteinen laukaus, ja siinä tulee vielä jatkolaukauspaikka. Mutta Zakonin laukaus jää puolustajaan. Puolalaisvahvistus on hieman ihmeissään, tulosta ei synny. Ilves johto 2-1. Beck avaa heitolla Glenavonin peli. Näin on jälleen Paul Byrne tuo moottori Glenavonin peliä käynnistettäessä. Pitkä avaus. Ja varsin hyvin siinä Ilves puolustus hoitaa tuon Glenavon pallon tavoittelijan. Näin Mika Malliselle jää aikaa avata uudelleen pitkällä avauksella Ilves peliä. Marek Zakon saa hoidettua itselleen tuo pallon ja antaa hyvin täyteen vauhtiin Ilves pelaajalle. Tämä laukoo, mutta Robert Beck venyttää tuon Mika Aaltosen laukauksen tielle. Mika Aaltonen osoittaa vaarallisuutensa. Hän etenee tuolla hyvällä nopeudellaan näihin pallon tavoittelutilanteisiin ja hakee määritietoisesti ratkaisua. Tällä kertaa tuo laukaus ei tuoda tulosta, mutta Robert Beck on varmasti varuillaan ja hyvin hereillä Ilveksen jatkaessa hyviä esityksiään. Ari Jelm jatkaa jälleen juoksupallo Mika Aaltoselle. Aaltonen nousee vasempaan laitaan vastassaan siinä. Glenavon puolustus, kun sitten kansa reagoi voimakkaasti ja samalla sitten myöskin tuo tilanne vielletään poikki. Ja siitäpä on seurauksena sitten vielä Mika Aaltoselle keltainen kortti, joka tulee siinä tavaraispelaaja. Tuohtuu tuosta vihellyksestä, joka oli hänen mielestään ilmeisesti aiheutunut. Ilmeisesti kansa näkyi paremmin sen, että oliko pallo sivurajasta yli vai ei siitä tuo pohjana. Ilves pelaa mielestäni tällä hetkellä hyvin järkevästi. Se tekee nuo vastahyökkäykset 3-4 pelaajan voimin. Siinä on vielä tuoretta voimaa Mika Aaltosessa. Jelmi jaksaa järjestää. Zakon on nopea eteenpäin. Muut keskittyvät puolustamiseen. Kunhan tuo puolustus vaan on aktiivista eikä valu liian alas, jolloin tietty riski aina on olemassa. Viimeisimmästä osumasta on vastannut takaa, jossa Glenavon kaventaa ottelun 2-1. Yhteismaalit ovat tällä hetkellä näistä kahdesta osaottelusta 4-4. Ja Ilves tehtyään 2 osumaa vieraskentällä on jatkopaikassa kiinni, kun tämä ottelu on vääjäämättä kääntymässä ehtoa puolelleen. Mikäli tämäniltainen kamppailu päättyisi lukemiin 3-2 Ilves-voittoon, se tietäisi jatkoaikaa ja jatkoajan jälkeisen. Mikäli jatkoajan jälkeen tuo tilanne olisi muuttumaton, tuolloin sitten myöskin rangaistuspotku kisaa, mutta nyt siis Ilves johto 2-1, kun Glenavon hakee vimmatusti tasoitusta. Näin tullaan Ilves alueelle, Miika Juntunen uhrautuvaisesti kuitenkin pallon tielle, ja tuosta Glenavonille toisen jakson 4. kulmapotku koko ottelussa, kaikki kaikkiaan 5. Steve McBride, kavennusmaalin tekijä, on tuossa kulmapotkutilanteessa kulmurin antajana. Ja näin se annetaan matalana etutolpalle. Ilves puolustus ainakin aluksi pystyy tilanteen selvittämään. Sitten hienoista haparointia. Näin tilanne jatkuu. Mutta seuraava Glenavon keskitys painuu sitten päätyräjästä ylitse Mika Malisen maalipotku. Glenavon, jolla on perinteitä aina viime vuosisadalle saakka, ei kuitenkaan näissä Euroopan kapeissa ole juuri alkua pisemmälle milloinkaan päässyt. Ensimmäisen kerran tuo vierailu näissä kapeissa tapahtui jo 50-luvun loppupuolella, kun tanskalainen Aarhus kukisti pohjois-irantilaiset yhteismaaleen 0-3.
ja sen jälkeenkin on aina vastustaja ollut parempi. Ensimmäinen voitto pohjois-irlantilaisille näissä kapeissa tuli siis ensimmäisestä osaottelusta 17. päivä syyskuuta, kun Glenavon kukisti Ilveksen lukemin 3-2. Ja sitten on myöskin vierasjoukkue suorittanut ottelussa toisen vaihdon. Numero 7 Alan McCann on siirtynyt kentältä syrjään ja numero 14 Geoff Ferris on tullut kentälle mukaan. Ja näin haetaan terävyyttä myöskin vierasjoukkueen leirissä. Tuossa kuitenkin peliaika, jota pelattuna siis jo 37 minuuttia myöskin ottelun toista jaksoa. Kovin suuriin lisäminuuttimääriin en jaksaisi uskoa. Ainoastaan Ari Jelm on tässä ottelussa käynyt kentän pinnassa sen jälkeen, kun Andy Russell kovaotteisesti häntä rusikoi vasta kentälle tultuaan. Ja tuo tilanne liputetaan ehkä suomalaisonneksi myöskin sivuraja heitoksi. Ja näin tuossa ei Dean McClough numerolla 4 pääse hyökkäystä jatkamaan. McClough on myöskin noussut peliroolissaan merkittävästi tämän tilanteen kiristyttyä. Ja siinä tuorein pohjois-irlantilaispelaaja Geoff Ferris, joka vasta hetki sitten astui leikkiin mukaan. Molemmat vaihtomiehet, numero 14 Ferris ja 16 Russell on nostettu tuonne ylös tietenkin. Tuonne läpimurto-alueelle ja heiltä odotetaan tietenkin maaleja. Ja taktiikka on hyvin yksinkertainen tällä hetkellä. Pyritään kolmen miehen voimin nostamaan tuonne valtavaan ruuhkaan palloja ja toivotaan, että siellä sinipaita pystyisi jatkamaan omille tai joku virhe tapahtuisi, mistä maalitilaisuus tulisi. Ja siinä Ilves-pelaaja, joka virheitä varmasti vihaa, nopea puolustaja Janne Mäkelä, joka on nousemassa kansallisen jalkapallolukaartimme eliittiin hyvien esitystensä ansiosta. Ja hänen tehtävänään on ollut myöskin pitkälti tässä kamppailussa Steve McBriden vartion. Jari Aaltonen tulee väkisin, kunnes takapäin siinä McClough hänet kaataa. Näin Ilvekselle varsin mukavalta paikalta erikoistilanne. Ja tuossa tuo kilpajuoksu vielä uudelleen. Jari Aaltonen pyrkii määrätietoisesti ratkaisuun, kunnes McClough pistää sieltä takaviistosta säärensä jalkojen väliin. Ja näin tamperelaispelaajan matka katkeaa. Aaltonen itse erikoistilannetta altamassa. Ja peliryhmitys kuvaa hyvin Ilveksen puolustuksen satsausta, kun tuo pääpelitilanne purkaa välittömästi maan edustalta Ari Munnukka. Mies, joka Lahden Reippaassa tällä kaudella on sitten vuokrasopimuksiin siirtynyt Ilvestä vahvistamaan. Ja siinä Petri Ojala saa tuntea pohjois-irlantilaisten kovuuden hieman jälkitilanteesta vielä. Mutta Ojala kokeneena pelimiehenä ei itse tuohon leikkiin lähde. Ja tuossa tuo Ferrisin innokkuus vielä kertalleen kentästä. Luonnollisestikin Ilves-pelaajille olisi eduksi, jos peli edelleen viivyttyisi, mutta tuosta tilanteesta on peli saatu jo uudelleen käyntiin. Skapatici. Sitten Paul Byrne avaamassa. Tuo tilanne on kuitenkin jo liputettu ja näin Ilves pääsee jatkamaan. Paitsi on seurauksena vapaa potku. On tuo jatkoon pääsevä joukkue sitten näistä kahdesta kumpi tahansa. Seuraava tosikoitos kansainväliselle kentälle, eli toisen kierroksen ensimmäinen osaottelu pelataan täsmälleen 3 viikon kuluttua, 23. päivä lokakuuta. Ja jälkimmäinen osaottelu sitten puolestaan 6. päivä marraskuuta, joten jos tamperelaiset jatkoon pääsevät, mielenkiintoinen kysymys herää siitä, mikä on tuon Tampereen osaottelu pelipaikka. Ilves johto 2-1, kun 40 minuuttia pelistä on takana. Ja varsin vauhdikkaan näköinen taklaus. Siinä Mika Aaltonen itseään säästämättä ajautuu tilanteeseen. Ja tanskalaistuomarin tuomio ei suomalaisyleisöä miellytä. Siinä pallon tavoittelijana on Michael McKeon, joka kieltämättä ensin pystyy siirtämään pallon pois Mika Aaltosen tieltä. Ja vasta sitten jatkoseuraamuksena Mika Aaltonen suistuu kentän pintaan. McKeon itse antaa tuon vapaapotkun puolen vaihto ja näin Glenavon pyrkii hyökkäykseen. Miika Juntuselta hyvä katko. Ja sitten tulee puolestaan ylösnouseva Tsemiakov, joka varsin korkealla pelaa poikkeuksellisen korkealla aiempaan Ilves-peliroolinsa nähden. Ja siitä tilanteesta tuosta Tsemiakovin keskityksestä McClough on pakotettu painamaan pallon päätyräistä ylitse. Pitkästä aikaa näin voidaan sanoa Ilvekselle.
kulmuri, ja tuo näyttäisi nyt kyllä Ari Jelmin paikalta. Eli hyökkäyssuuntaan katsoen oikealta puolelta annettava kulmapotku, ja näin Ilves-kapteeni tuota kulmapotkua antaa. Kyllä, ja kiirettä ei ole, ja maali edustalle satsataan pelkästään kaksi pelaajaa, Jari Aaltonen ja Marek Chakon. Mika Aalton tuolla taustalla, se tarkoittaa sitä, että vastahyökkäykseen Lenavonia ei haluta enää tässä vaiheessa päästä. Ilves pelaa erittäin järkevästi. Ja näin tuo kierteinen pallo tulee, ja siinä on pohjoisilaisilla vaikeuksia. Seurauksena jälleen kulmapotku toisen jakson viides Ilvekselle, kaiken kaikkiaan jo yhdeksäs, joten kulmapotkuja laskettaessa päästään lukuihin 9-5 Ilveksen. 9 Glenavonin 5, ja näin sitten puolestaan vasemmalta puolta jatketaan etutolpalla Skapatici ja Stevie Conville. Näin tuo kulmuri annetaan nopeana ja lyhyenä, sen tulee hakemaan Ari Jelm. Jari Aaltosen syötön, Aaltonen pyrkii itse tuossa leikkaamaan sisään, mutta tuon tilanteen Glenavon puolustus selvittää. Korkealta palloa tavoittelevat siinä useammatkin pelaajat, kunnes Stevie McBride pallo hakee. Häntä rikotaan keskialueella, ja näin Glenavonille vapaa potku. McBride. Ja samalla näette myöskin kuvarukussa peliajan, joka kertoo siitä, että aivan ottelun loppuhetkellä ollaan etelemässä, kuin kuitenkin ennakkoluottomasti hyökkäyksiin nouseva Glenavon pääsee pystysyötöllä maalin edustalle. Ilves-puolustus selvittää ja painaa jatkossa pallon sivurajasta ylitse. Janne Mäkelä on tuo Ilves-puolustuksen lenkki, joka nopeudellaan tuon tilanteen selvittää. Näin tulee Glenavon sisäheitto, ja tuo tilanne jatkuu piinallisesti Ilves-alueella. Siitä kuitenkin tilanne sitten selvitetään, ja Ilves-puolustus pyrkii rivejään nostamaan, nostattaakseen samalla myöskin Glenavon hyökkäysryhmittymää, joka kattaa kyllä kenttäpelaajista yli puolet tällä hetkellä. Skapatici lähtee itse ylösnousuun, kun tuohon väliin jää tuo selvä käppi. Ja näin on sitten puolestaan McCullough yrittämässä seuraavaa ylösnousua syötöllään. Glenavon tulee, siinä tulee varsinraisu taklaus, jonka kohteeksi Stevie McBride joutuu. Sisäheitto kuitenkin seurauksena Glenavonille. Glenavon vaihtopenkillä seurataan miettelijänä tilanteen jatkoa, kun tuo keskitys painuu vaarallisesti maalin edustalle. Maalinen torjuu, tilanne jatkuu, mutta siellä on samalla ollut pitkään pystyssä, että se oli paitsio. Ilves on pelannut kyllä erittäin hyvin tämän pelin, ja harmi tavallaan, että selvistä paikoista ei ole ratkaisua saatu aikaan. Tätä peliä ratkaistu aikaisemmin. Uskon, että Ilves tästä jatkoon itsensä hoitaa, ja se on kyllä tilanteisiin nähden ansainnut sen. Ensimmäisten osaotteluiden valossahan Ilvekseen suurimmat suomalaistoiveet eittämättä kohdistuvat. Kuusysin ottelussa tuo välimatka on melkoinen, ja puolestaan muut suomalaisjoukkueet joutuvat jatkamaan vieraskentillä. Näin Glenavon maalissa Robert Beck selvittää tuon tilanteen. Ilves karvaus pyrkii jo korkealta katkomaan Glenavon pelirakentelua, ja näin pallo saadaan painettua tuossa sivurajasta ylitse. Samalla kun 45 minuuttia toista jaksosta on täyttymässä. Glenavon sisäheitto aivan tuosta Ilveksen vaihtopenkin edustalta. Ja Dean McCullough seuraa miettelijänä tilanteen kehittymistä. Paul Byrne on kuitenkin kapteenin ominaisuudessa vauhdittamassa ylösnousua. Skapatici ja vaarallinen keskitys maalin edustalle ja torjunta, johonka Mika Mallinen tuossa yltää. Hän myöskin odottaa, että Ilves ryhmitystään nostaa, eikä mitään suurempaa kiirettä tilanteessa pidä. Mika Malinen on pelannut erittäin luotettavasti. Tänään hän on pelastanut mielestäni yhden erittäin vaikean tilanteen ja muuten johtanut puolustusta hyvin. Koko puolustuslinja on selviytynyt mainiosti keskialueella. Petri Ojala on tehnyt runsaasti töitä, ja kärjessä Jelm Chakon ovat jatkuvasti pitäneet tuon Glenavonin puolustuksen ahtaalla. Hyvä kokonaissuoritus. Näin tarkkaa on nyt kellon kanssa tuon toisen jakson täyttyessä. Jari Aaltonen pystyy siinä painamaan pallon sivurajasta ylitse. Aivan alimpia askelmia käyttäen käynnistää Glenavon nyt peliään. Ja seinäsyöttöön pelataan tuon tilannetta edemmäs. Sitten keskitys, mutta tuon pystysyötön oikeastaan pystyy Ilves katkomaan, ja nyt Ilves sitten nostaa peliään. Siinä olisi kaistaa nousta, mutta Jari Aaltonen
tyytyy potkaisemaan pallon tuonne 16 rajamaille. Ottelun päätuomari ei näyttäisi olevan kaiken kiireisimpiä. Kello on tähyäjiä, joten ilmeisesti ottelu saa vielä toistaiseksi jatkua. Näin on kuitenkin Glenavon painamassa uutta hyökkäystä tuonne maalinnustalle. Keskitys, Ilves katkaisee. Ja kuten oikein on, tuo tilanne puretaan nopealla pitkällä potkulla. Ja kun Marek Tsakov vielä karvaa mainiosti kahta alinta puolustajaa, on Glenavonin pelin käynnissä suurissa vaikeuksissa. Arjelm tekee myöskin vahvasti työtä. Ja tuosta tilanteesta peli pannaan poikki. Kyllä loppuun asti on pelattava. Jokainen sekunti on vielä erittäin vaarallinen. Sen on Glenavon tässä osoittanut. Ja tuon paineen alla ei ole helppo olla, missä Ilves tällä hetkellä on. Näin lähtee tuo vapaapotku. Siinä ensimmäinen vauhdinotto on harhautus. Ja sitten seuraavalla se tulee. Mika Malinen nyrkkeilee palloa pelattavaksi. Ja samalla kun torjunta tulee, on myöskin lippu jo liehahtanut. Ja heilahtanut tuolla kulmalipun tuntumassa. Näin Ilves-leirissä. Malisen hyvä torjunta toki nostaa pelimoraalia, ja näin on sitten tilanne se, että Ilves pääsee vapaapotkulla jatkamaan. Tässä tuo tilanne vielä uudelleen, kun tilanne tulee Mika Malisen torjuntaan, se päättyy, mutta numerolla 4 Dean McAuliffe oli siinä myöskin selkeästi paitsiossa. Pekka Mattila pitkine potkuineen, 2 osuma mies tässä ottelussa, eittämättä ratkaisi hahmo. Mika Malinen niin ikään hienoinen torjuntoineen ollut varsin vahvassa asemassa Ilveksen johto-osumia hankittaessa. Ja nyt on sitten myöskin ottelun päätuomarin Henning Lund-Sörensenin vuoro vilkuilla kelloonsa. Ja tamperelaisyleisö, joka omiaan kannastaa, odottaa, että tuo päätösvielys tulee. Nyt on pilli suussa, mutta vielä Glenavon pääsee avaamaan. Ilves-puolustus katkaisee, kääntää suunnan omaksi hyökkäyksekseen ja keskialueen ylitykseen päästään. Mutta koska kuuluu tuo vihellys, näin se tulee. Ilves selvittää tiensä Euroopan Cup-voittajien Cupin toiselle kierrokselle. Avausottelu Lurganissa Pohjois-Irlannissa päättyy Glenavonin voittoon 3-2. Tänään Ilves on parempi lukemin 2-1. Yhteismaalit 4-4, mutta vierasmaali säännön myötä Ilves pääsee jatkoon. Se teki vieraskentällä 2 osumaa, kun Glenavon pystyy ainoastaan 2 maalin tekoon. Tänään Pekka Mattila onnistui 2 maalin teossa. Maalit syntyivät rangaistuspotkusta 39 minuutin kohdalla ja myöhemmin 70 minuutin kohdalla vapaapotkusta. Stephen Bright oli puolestaan Glenavonin avannusmaalin tekijä. Ja näin Ilves-leirissä juhla jatkuu. Me päätämme täältä Tampereen Ratinan stadionilta näihin iloisiin tamperelaistunnelmiin.